Ootas vähän. Mä haluan nähdä, kun sä ajat. Sammutas. Mä haluan nähdä, kun sä ajat. Mä laitan tän kameran sulle. Koitin sammutusnapas. Miltä nyt tuntuu? Kaksi kierrosta menin putkeen ja ei tuntunut mitään. Tuntuu kamalalta ja huonolta ja hölmöltä ja jollain tavalla sairaaloisen kivulta. Joo. Tää on jotenkin perversi laji. Ei eihän tän kivempaa oikeesti voi olla. No ei. Paitsi kun oikein niin. Ei tullut. Kun ajatellaan vielä, että tulee kovan päälle kuntoillaan. Joo.